No niin, hyvää huomenta. Piti kaverilta ostaa teille jollain tommonen Type-Onecard-venne vinyylipoukkasi. Sen verran kova type on fani tässä on, että tuo oli pakko saada. Ja sopiva hinta kun lähti, niin kaupat tehtiin. Täältähän löytyy sitten viimeistä levyä, vaille kaikki Type-Onecard-LP:t. Tupla vinyylinä on kaikki. Mitäs tältä nyt näet, että onpa vaikea saa tuolta boksista edes poikki. Kato, kun oli vähän käytetty, niin on sen verran tiukkakin tuo boksi. Mitäs tästä löytyy? No. Niin, eli Life is Killing Me. Oktoberrast. World Coming Down. Bloody Kisses. Sitten näköjään Peterstellen Persreikä. Eli tämä on tuo Origin of the Faces. Ja ensimmäinen levy, eli Slow Deep and Hard. Ja pistetään jotain soimaan tässä, mitähän sitä nyt oikein. Pistetään tämä kenties taisi olla myydyn levy Taipilta, eli Oktoberraasta. Joo, ja valoa kansalle, joka pimeydessä vaeltaa. Eihän täällä näe mitään. Nyt alkaa jotain näkyy. Näe ikke. Hanuaroksiakki on kuunneltu näköjään. Ja levaari päälle. Tuommoinen Omnitronikin DD2520 ompi. Hitto on vaikeeta sakeli. Toisella kädellä pitää kännykkä ja toisella levyjä ottaa, mutta joo, on hienoja tämmösiä splatter-vinyyleitä. Very good. Eihän tosta mitään mennä tuli. No okei, nyt on saatu levy lautaselle. Ei kun vaan nupit kaakkoon. Niin no eipä tähän aikaa vielä, kun hiljaisuus on pieni. Näe ikke. No niin, nyt alkoi tätä surintaa kuulumaan, mikä tässä niinku eka NS-kappale. Siinä on myös muitakin bokseja. Samaiselta kaverilta ostin tuon CCR Stoneen. Ja sitten täällä on tuo Bruce Dickinsonin boksi. Ja siinä on vaatimaton vinyylikokoelma. Vaatimaton CD-DVD-kokoelma. No ikään. Ja aika tässä muuta kuin kuuntelemaan nyt. Hyvät tapaninpäivät vaan kaikille.